Hei, onnea uudelle pyörälle. Nyt laitetaan se vielä käyttökuntoon. Nostetaan pyörä pois laatikosta ja puretaan pakkausmateriaalit varoen samalla, jos käyttää teräaseita, ettei narmuta sitä pyörän runkoa. Käännetään keula oikein päin eli ohjankanetin eteenpäin ja poistetaan sen päästä toi etulevy ja sitä pitävät 4 ruuvia, jotta saadaan ohjaustanko siihen paikalleen. Ohjaustangossa on keskitysmerkit, joilla se laitetaan keskelle ja kiristetään ne ruuvit sitten vuoron perään ristikkäin, jotta se veto tulee tasaiseksi noin 5 Nm kireyteen. Etujarrulle menevä letku kiinnitetään harukassa olevaan kiinnikkeeseen. Pyörän tarvikelaatikosta löytyy etupyörän akseli, niin sanottu pikalinkkuakseli. Otetaan siitä tuo mutteri ja toinen jousi pois. Pujotetaan se jarrulevyn puolelta ja laitetaan tuo jousi terävämpi kärki edellä sinne ja sitten mutteri päähän. Poistetaan harukan päässä oleva muovinen kuljetusta varten oleva tukirakenne ja poistetaan oranssi klipsi tuolta jarrupalojen välistä. Ja sitten pyörä asennetaan paikalleen. Katsotaan, että molemmat akselin päät menee sinne harukan koloon ja jarrulevy jarrupalojen väliin. Akselin kireys säädetään kiertämällä tuota mutteria tarpeeksi kireelle ja hakemalla semmoinen asento, että tuon vippupuolen pystyy mukavasti kämmen pohjalla painamaan kiinni. Sitten puretaan satula ja tolppa pakkauksestaan ja avataan rungossa oleva panta ja pujotetaan satula paikalleen. Pannan kireyttä voi säätää sen vastapuolella olevalla ruuvilla ja painaa se sitten kiinni. Sitten pyörän polkimet löytyy niin ikään tarvikelaatikosta ja nyt tärkeää huomioida, että ne on erilaiset, eli niissä on eripäinen kierre. Polkimen kierteisiin kannattaa laittaa vähän rasvaa, jotta ne ei jumitu paikalleen ja käsin ensin laittaa se kierteelle vasen poljin siis vastapäivään kiertäen ja lopussa kiristää se sitten noin 40 Nm kireyteen, mikä on aika paljon, eli siitä saa käyttää ihan voimaa. Ja oikea poljin samat jutut, mutta myötäpäivään kiristäen. Sitten meidän pyörästä puuttuu vielä turvallisuusvarusteita. Laitetaan soittokello ja kirkas heijastin eteen, punainen taaksepäin. Sitten seuraavaksi ilmarenkaisiin. Jos ei ole tietoa halutusta painetasosta, niin näille renkaille 2–3,5 baariin on se alue, jolla sen pitäisi olla. Sitten voitaisiin tehdä muutamia tarkistuksia, että kaikki on kunnossa. Tuosta ohjankannattimen ja emäputken välistä kun pidetään kiinni, painetaan etujarrupohjaa ja keikutetaan pyörää edes taakse, niin ei pitäisi tuntua välystä. Jos siinä tuntuu, että jokin on irrallaan, niin täytyy löysätä nuo ohjankannattimen pultit, kiristää tuolta päältä se laakerivälys oikeaksi ja sitten kiristää nämä ohjankannattimen pultit takaisin. Seuraavat on sitten ehkä helpoin tehdä, jos on tämmöinen huoltotelinen, mutta pystyy toki koeajon yhteydessäkin tekemään. Ensinnäkin vaihteet, että ne toimii niin kuin pitää. Yleisin tässä vastaan tuleva ongelma on se, että toi takavaihteen vaijeri on jo vähän venynyt ainakin heti sitten kun sitä alkaa käyttämään tai asettuu paremmin paikoilleen. Eli silloin se konsti korjata se, jos vaihtaja aikailee, on kiristää vaijeria tuolta sisäänmenossa olevasta barrel adjusterista 4. kierrosta tai puolikierrosta vastapäivään. Vaihtajan ruuveihin ei tarvitse yleensä koskea. Jarrusta on hyvä katsoa tietysti ensinnäkin, että jarru toimii, eli kahva ei painu pohjaan. Jos se tuntuu kovin pehmoiselta se jarrun tuntuma, niin pumppaamalla sitä kahvaa, niin mahdollisesti kuljetuksessa liikkeelle lähteneet ilmakuplat nousee tuonne jarrunesteen säiliöön tuo kahvassa. Toinen potentiaalinen on se, että jarru laahaa, johonka keinona on sitten niin sanotusti jarrusatulan keskittäminen. Eli otetaan ne jarrusatulaa pitävät ruuvit niin löysälle, että se jarrusatula oikeasti pääsee hakemaan uuden asentonsa. Painetaan jarru pohjaan ja pidetään sitä pohjassa niin kauan, että kiristetään ne ruuvit takaisin paikalle. Ja lopulliset säädöt, niin kuin joku satulan korkeus tai kahvojen kallistus, niin nehän selviää sitten vasta koeajolla. Ei muuta kuin turvallisia kilometrejä.